Sanelu. Lyhyet fraasit. Aiheena on ruoka. Ota paperi ja kynä. Kuuntele fraasit ja kirjoita ne. Kuulet jokaisen fraasin 3 kertaa. Videossa on 10 fraasia. Oletko valmis? Aloitetaan. Ostatko tilliä? Ostatko tilliä? Ostatko tilliä? En lisää öljyä. En lisää öljyä. En lisää öljyä. Syön tuoretta leipää. Syön tuoretta leipää. Syön tuoretta leipää. Keitetään teetä. Keitetään teetä. Keitetään teetä. Viipaloin juustoa. Viipaloin juustoa. Viipaloin juustoa. Pidätkö leivoksesta? Pidätkö leivoksesta? Pidätkö leivoksesta? Kaadan kaakaota. Kaadan kaakaota. Kaadan kaakaota. Lampaanliha on hyvää. Lampaanliha on hyvää. Lampaanliha on hyvää. Riistaruuat ovat maukkaita. Riistaruuat ovat maukkaita. Riistaruuat ovat maukkaita. Ankka paistetaan uunissa. Ankka paistetaan uunissa. Ankka paistetaan uunissa.
oikeat vastaukset. Ostatko tilliä? En lisää öljyä. Syön tuoretta leipää. Keitetään teetä. Viipaloin juustoa. Pidätkö leivoksesta? Kaadan kaakaota. Lampaanliha on hyvää. Riistaruuat ovat maukkaita. Ankka paistetaan uunissa. Katso muita saneluita.